Mitä teidän mielestä OSM-kisat merkitsee jäsenistölle? Ja miten te perustelisitte niiden olemassaolon sellaisille jäsenjärjestöille, jotka ei itse ainakaan tällä hetkellä järjestä OSM-kisoja eikä näe niitä myöskään OLL:n minkäänlaisena ydintoimintona? Ja sitten vielä kolmantena, mikä teidän mielestä pitäisi olla OLL:n rooli OSM-kisojen koko konseptissa? Ja näihin aika lyhyet vastaukset. Aloitetaan. Enkäs vuorosen nyt onkaan. Täältä Eskosta. Joo, no OSM-kisat koskettaa kuitenkin, ei kaikkia jäseniä, mutta kohtuullisen monta jäsentä siinä mielessä, että ainakin yritetty markkinoida OSM-kisoja myös niin kuin hupitapahtumalla tavallaan. Rentosarja on tuotu mukaan moneen eri OSM-kilpailuihin ja on se joillekin myös sitten ihan semmoinen, saattaa olla kauden päätapahtuma urheilijoille nimenomaan. Että ainakin joissakin lajeissa OSM-kisat on tosi arvostettuja ja niin edelleen. Näkisin, että tässä pitää tehdä yhä enemmän yhteistyötä nimenomaan näiden lajiliittojen kanssa ja paikallisten urheiluseurojen kanssa sitä kautta. OLL voisi ottaa vähän vähemmän ehkä vastuuta OSM-kisoista. OSM, siihen ehkä, en tiedä tarkalleen kuinka paljon siihen menee resursseja, mutta ei siihen niin tarvitsisi tuhlata hirveän paljon resursseja, koska kuitenkin tämmöisiä organisaatioita löytyy lajiliitoista ja niiden jäsenjärjestöistä, jotka osaa kyllä kisoja järjestää. Ja tämä voisi säilyä semmoisella niin opiskelija-SM-statuksella kauheasti. Siitä huolimatta, että OLL ei olisi niin paljon mukaan. Kiitos. No, OSM-kisoissa on mun mielestä kaikkein tärkeintä. Sehän on just se tapa, kun on nykyään kaikenlaisia rentosarjoja ja muita, millä niin OLL näkyy semmoisille, jotka ei ole ikinä kuullutkaan sanaa OLL. Mäkin kuulin ekan kerran OLL:stä 2010 Akateemisessa Spartissa, silloin räpsähti se OLL ekan kerran mieleen. Ja samalla lailla niin se on mun mielestä hirveän tärkeää nimenomaan OSM-kisojen kautta, että OLL oikeasti näkyy ympäri Suomeen, ja kun on useampia järjestäjiä, niin sit se näkyy laajemmin koko Suomessa. Tämähän on ihan selvä juttu mun mielestä. OSM-kisat yksi parhaimpia tapoja tavoittaa jäsenistöä. Ja tää on just tää mun oma perusteluni tälle kaikille. Ja mä oon itse coachannut meidän oman osakuntani, niin tosiaan niin pesäpallojoukkueen, mentiin sinne harrastesarjaan vähän pelailemaan pesäpallo SM-kisoihin. Ja no, turpaan tuli aika urakalla, mutta kaikki sanoi, että oli kuitenkin hauskaa. Että tää just kuvastaa sitä, että monilla saattaa olla sellainen jännitys sitä OSM-kisa, siis SM-status on yleensä aika kova. Että se niin kun saattaa joskus vähän pelottaa ihmisiä, ja mistä harrastesarjat on just hyviä, että saadaan innostua. Ja meilläkin oli ei me ollut harjoiteltu kauheasti, niin mentiin vaan niin nauttimaan urheilusta ja se oli hauska tapahtuma ja meillä oli kaikilla kivaa. Niin mä niin väitän, että tämä liikunnan ilokin tulee tässä hyvin yhdessä mukana. Ja onhan siinä niin hienoa se, että jos on oikeasti joukkueita, jotka menestyy ja haluaa, niin niillä on mahdollisuus päästä siitä sitten vielä niin Suomen edustajina opiskelijoiden EM-kisoihin vielä kilpailemaan. Ja nyt kun puhuttiin tästä, että minkälainen OLL-rooli pitäisi olla, niin mä oon siinä mielessä ihan oikeassa, että sitä asiasta pitää oikeasti keskustella, koska siitä on varmasti ollut paljon harhakäsityksiä. Ja mä en itsekään voi ihan täydellä asiantuntemuksella tähän asiaan vastata. Mutta mun mielestä on kuitenkin tärkeää, että OLL on jollakin lailla mukana. Koska niin kuin mä itse yleisurheilupuolella huomannut, niin kyllä esimerkiksi Sullin apu on tosi tärkeää, mitä se antaa omille niin kuin jäsenseuroille. Se on tosi tärkeää. Ja tiettyyn pisteeseen asti sitä on hyvä tehdä. Mutta just sitä, että sitä on kaikkein tärkeintä tehdä tarkoituksenmukaisesti ja sen, että se ihan oikeasti palvelee sitä järjestäjää. Joo. Mun on vähän heikko antaa mitään hirveän suuria määrityksiä siitä, miten opiskelija SM-kisoja pitäisi tulevaisuudessa järjestää, kun en ole ikinä ollut yhdessäkään paikalla. Mutta mulle näyttäytyy vähän semmoisena mysteerinä. Voisin itse kuvitella näin niin kuin perehtymättömänä henkilönä, että
että lopputulos olisi luultavasti vähintään yhtä hyvä, jos niitä opiskelija SM-kisoja järjestettäisiin enemmänkin vain yhtenä sarjana näiden niin kuin, lajien muissa SM-kisoissa. Eli se olisi niin kuin sarja SM-kisoissa, niin opiskelijasarja. En ole vakuuttunut, että OL:n rooli tarvitsisi olla mitenkään hirmuisen suuri siihen. Mä en tiedä, miten suoraan tämä on AY:n aloitteesta, mutta se voi olla, että siellä on joku tämmöinen kirjoitus. Yes. Mä näen OSM kyllä tärkeänä osana OLL:n toimintaa. Ne tuo, jos siellä sanottiin näkyvyyttä OLL:lle tosi paljon, ne kanssa tuo ihmisiä ympäri Suomea yhteen. Ne ihmiset tutustuu ja usein OSM-kisojen jälkeen on käynyt niin, että tänne tai muualle on. Joukkueet on ottanut ihan ystävyysotteluja ja muutenkin tämän yhteyttä. Se on mun mielestä tärkeä osa liikuntaa. Kans se yhteistyö tuo semmoisia tekijöitä, joita ei välttämättä aikaisemmin olisi uskonut, että lähtee mukaan vaikka OLL:n tai paikallisen lajijärjestön toimintaan, mutta kun kerran järjestänyt tapahtuman, että hei, tämähän onkin hauskaa ja sitten sieltä saadaan lisää tekijöitä ja voidaan kehittää toimintaa. Ja kans se vuosittainen tai 2 vuoden välein tapahtuva OSM-kisat on kans suuri motivaatio sille lajijaostolle kussakin omassa paikassa. Se on myös motivaatio yksittäiselle tekijälle, joka harjoittelee siihen ja niin se laji kehittyy sit samalla muukin se OL:lle pelkästään. Näillä mä perustelisin sit semmoisille, joka ei halua OSMia järjestettävän enää. OL:n rooli OSM-kisoissa pitäisi mun mielestä olla se lupien myöntäminen ja sen jälkeen se aikaisemmin mainittu tuki- ja tietopankki. En näe, että OLL:n pitäisi itse aktiivisena osallistua OSM-kisojen järjestämisessä, vaan että olisi toista tukea ja tietoa sitten niille paikallisille järjestöille ja jaostoille, jotka sitten itse järjestäisi. Että OLL:n vastuu olisi se lupien myöntäminen ja sitten valvominen, että kaikki tapahtuu, mutta muuten se olisi siinä. Hyvä, kiitoksia. Sitten tulee täydennettäväksi virke, joista ensimmäinen osa kuuluu: matalan kynnyksen liikunta on mielestäni mitä? Ja siis sen täydennätte. Ja sen merkitys OLL:stä tulisi olla mikä? Ja aloitetaan Olleista. Matalan kynnyksen liikunta on mielestäni sitä, että noita vähemmän liikkuvia saadaan liikunnan piiriin ja innostumaan urheilusta, joka sitten näkyy sekä opiskelutuloksissa että ehkä kansantaloudessa jollain aikavälillä. Ja sitten se jatko. No sen merkitys OLL:ssä on. Ja tämän merkitys OLL:ssä on nähdäkseni pitkälti edunvalvonnallinen ja sanoisin, että kuuluu tärkeimpiin asioihin, mitä on aina. Joo, matalan kynnyksen liikunta on mun mielestä tällä hetkellä vähän heikolla tasolla. Se on hyvin tärkeä osa ja mun mielestä sen merkitys OLL:ssä tulisi olla suurempi. Edunvalvonnan kannalta sitä pitäisi hoitaa enemmän kuin nykyään, että saadaan kaikki kannustettua liikuntaa. Monessa yliopistossa tai ammattikorkeakoulussa on tosi paljon sellaisia, jotka ei harrasta liikuntaa ja ne pitäisi saada sinne. Se matalan kynnyksen liikunnan pari, ainakin näin alussa. No, matalan kynnyksen liikuntaa on tämmöinen ohjattu yhdessä liikkuminen, nimenomaan vertaisohjattu yhdessä liikkuminen. Viittaan esimerkiksi liikuntatuutoreihin, jotka voi viedä tuutoroitavia liikkumaan. Sen merkitys OLL:ssä on netin käytäntöjen levittäminen mahdollisimman usealle paikkakunnalle, korkeakoulupaikkakunnalle Suomessa. Mä noudatan tehtävänä. Matalan kynnyksen liikunta on OL:n ydintoimintaa ja sen merkitys OL:ssä on hyvin keskeistä. Se olisi
Se olisi paljon korvattu kuin jäke tuollaisella lauseella. Päättyy ydin toimia. Montako urheilijaa oli Shenzhenin universiadeissa? Jyrki. Shenzhenin universiadeissa. Jyrkesi. Joo, tarkkaan määrää en kyllä tiedä. Joku heitto vaan nopeasti. No, jos joukkueet lasketaan mukaan, niin lukumäärä on varmaan jossain siellä, siis jos nyt ihan pakko on vastata. Tämä on tämmöinen tieto. No, mä heitän 70. Joo. Niin Suomella? Suomella. Suomella? Jaa, mä koko universiaadissa. Anteeksi, kysymys oli epäselvä. Siis joo, jos puhutaan koko universiaadissa oli yli 3000, niin Suomi. Joo, Suomen osuus. Väittäisin, että liikutaan jossain 50 kieppeillä. Mä sanoisin enemmän, mä olisin enemmän siinä 7-80 paikkeja. Mulla ei kyllä tarkkaan lukua tiedossa. Uskaltaisin sanoa, että yli 100, sanotaan 120. Joo, mä annan tarkan summan teille jokaiselle kotitehtäväksi, selvitetään se liittariin mennessä. Mutta puhutaan suurin piirtein sieltä 70-80-100 suuruusluokasta, eli ihan kohtuullisen joukkueen koripalloilijoita ja yksilölajien urheilijoita kohtuu paljon. Lähinnä tämän kysymyksen tarkoitus oli hiukan johdatella siihen, että ohu nähdään aika abstraktina käsitteenä yleensä ja ei oikein osata hahmottaa sitä, että siellä on kuitenkin aika monesta korkeakouluista opiskelijoita, vaikka korkeakouluissa itse ei välttämättä tiedettäisikään, että siellä opiskelijoita on. Mikä teidän mielessä on opiskelijahuippu-urheilun asema tulevaisuudessa? Näihin sellaiset napakat jäätävät vastaukset ja Jyrki aloittaa. Ohun asema tulevaisuudessa. No, tällä hetkellä kun koko huippu-urheilu on muutoksessa, tavoitteena vuonna 2020 olla Suomen tai Pohjoismaiden johtava urheilumaa. Silloin ohun asema on erittäin tärkeä, koska nykyään niin kun miettii kuinka moni huippu-urheilija opiskelee, niin se lukema on yllättävänkin suuri. Ja sen takia ohun asema tulevaisuudessa pitää toteuttaa sillä, että se pyritään siirtämään sinne olympiakomitean suuntaan, mutta silleen, että kaikki mahdollinen asiantuntemus, mitä OLL:ssä on, niin pystytään sinne yhtä lailla siirtämään. Joo, no tosta tuli tosi vaikka eri mieltä. Kyllä, näkisin opiskelijahuippu-urheilun tosi tärkeänä asiana myös tulevaisuudessa. Ja se, että onko se OLL, tai millä tasolla se on OLL alla, niin se on sitten ihan eri kysymys. Ohu on kyllä tärkeä osa OLL:n toimintaa ja muutenkin liikunnan puolella. Mun mielestä sen tulisi kehittyä siihen, että kukaan huippu-urheilija ei jätä opiskeluja huippu-urheilun takia ja toisinpäin, että kukaan ei myöskään jätä sitä urheilua opiskelujen takia, niin tykkää käy ainakin jonkun verran. Eli mun mielestä se tulisi OLL ja urheilukomitean kanssa saada semmoiseen kuntoon, että on mahdollista harrastaa, siis tehdä molempia samaan aikaan täysin 100%. Sillä tavalla huippu-urheilu saadaan mun mielestä parhaaseen mahdolliseen kuntoon. Entisenä tavoitteellisena urheilijana on sitä mieltä, että opiskelijahuippu-urheilu on osa koko huippu-urheilujärjestelmää, minkä takia se pitäisi siirtää olympiakomitean alaisuuteen, jotta voitaisiin huolehtia tästä pienestä joukosta, tärkeästä joukosta mahdollisimman hyvin ihan niin kuin nuoresta siihen aikuisikään asti, eikä se katkea se ketju siinä opiskeluvaiheessa. OLL tuo oman asiantuntemuksensa tosiaan sieltä opiskelijaelämästä, että millä tavalla opiskelijoita pitää huomioida, mutta opiskelijahuippu-urheilu on osa isoa koko huippu-urheilua.